Olen kyllä ihana sitten olette mukana, kyllä tuntuu mukavalta, eikö mitäänkin? Ihan mieltä. Mullekin tuli mieleen, me nähtiin silloin ensimmäisen kerran joskus 2019. Ai, sinä muistit paljon. Ikallisten kylpylässä. Oliko se? Ei ollut pesuvaa, mutta siellä ravintolassa. Oi, hyvänen aika. Minä en muistanut tuolta, minä ajattelin, että se oli 11, mutta niinhän se oli niitä aikoja. Se on hyvä aina välillä muistella.